Tietä myöten sua tapaamaan ihmiset olivat outoina multa tärkeitä asioita kyselleet. Tappaamaan taksin monta tuntia houkutelleet, olisinpa tunnistanut sen enteen. Rakkaudessa ja kuolemassa aivastaen käppyrä lähti kuoppaista tietä kolistelemaan. Sanoin osoitteeksi ihan minkä tahansa maan. Matkalta soitin sulle ja rukoilin sua vastaamaan. Mut Numeroon, johon hän joka ilta yritti soittaa, ei saada nyt yhteyttä, joten yrittää nyt ei laiteta langoille. Mut muilutettiin tän kaupungin talolle. Juopot antautu aivan liian helposti näin kevään ensimmäisinä päivinä ja öinä tunteen palolle. Matkan jälkeen on korttelin päässä, hetken päästä on korttelin päässä, kohta on korttelin päässä mun.